Ei se silti oo kaikki. Otatte ne, heitätte nyt vittu romukappaan ne teidän trinketit, niin luulis onnistu. En mä oon sitä miettinyt ainakaan tässä. Mitä? Olisit nopeempi. Voin jättää välistä. Jakaa se on. Pommi. Toinen. Levälle. Otan nämä. Pikapu. Tälleen kun nopeammin liikkuu, niin se toimii. Kassaa. Trappitko? Dispel. Levälle. Joku pitäisi mennä noin. Joo. Saadaan noita 20. Taidi on maasua, äläkää heittäkö muut. Saako horroksen ylähän? Aadit kasa. Tuo trapit kans. Tälle. Käy nimemmäs kohta. Pitäis kuolottaa mun. Tää helpottui tai jotain. On kuurien. Missä kuivaa
Joo, hilu ylös. Sit. Yks rangeli seisoo jonnekin perseeseen. Mis noin? Skutsiin muista. Mulla ei oo mitään jäljelliset. Kattokaa vaan stackit nyt tänne. Sekä niit personaleja sun muita. Varokaa trappia. Iso CD-tä. Tankil. Varokaa trappit. Tai sit kun alkaa sattua, niin sit iso CD. Kuollaan, jos meitä kuollaan. Rapid 2. Fuck. Ah. Hyvä. Aina vain. Mordot, Mordot, Helppo, Helppo, nice. Helppo. Hyvä. It's bitch.